Are you ready, Mizu? I'm ready. Mä kyselin ihmisiltä, että kenen kanssa mun pitäisi syödä Bean Boozled -karkkeja. Ja häntä ehdotettiin eniten. Mä katsoin Twitteriä silleen, ei. Mun nimi. Sut on petetty. Niin on. Mun kanavalla on paljon karkinsyöntivideoita, mutta tää lienee varmaan parhaimpia niistä, koska pelinä on Bean Boozled. Täällä on tällainen levy, mitä pyöritetään. Ja sit se on vähän silleen, että mihin kohtaan se jää. Täällä on kahdenlaisia karkkeja jokaisessa värissä. Toinen on hyvä, toinen on... Ja makuina on haisevat sukat tai tuttifrutti. Se on niinku hyvä. Sitten on nurmikko, leikattu nurmikko tai lime. Sitten on mätä muna, voi popcorn, hammastahna, marja, oksennus ja persikka. Molemmat voi olla kyllä aika saman makuisia. Persikka karkit ihan hyvin. Sitten on purkitettu kororuokaa tai suklaa hyytelö. Apua. Tai räkä ja päärynä ja viimeisenä baby wipes tai coconut. Siis tavoitte, tässä lukee tässä kannessakin, että hei, kannattaa olla roskismessissä ja niin sä nyt on varautunut tähän. Lähtökohtaisesti me ei tehdä mitään muuta kuin maistetaan nämä kaikki. Mutta lähdetään siitä, pyöritetään aluksi pari kertaa, että saadaan vähän niin kuin jännitettyä, mitä sieltä ekana tulee. Haluatko pyöräyttää? I'm ready. Ekana tuli, se toi vihreä. Joo. Eli joko leikattu nurmikko tai lime. Molemmat otetaan yksi, sitten katsotaan kumpi saa sen pahemman sitten. Tää on niinku siksi hauskaa. Mut tää nyt ei oo niin paha. Tää on ihan hyvä tämmönen kevyt alku. Tää alku on kevyt. Okei, täällä on tosi ihania kirkkaa vihreitä. Oot sä valmis? On. Mulla oli lime. Mullakin on. Sulki oli lime. Ei, tää meni liian helposti tää. Nois! Okei. Hyvä. En mä usko, että toi olisi ollut niin paha ehkä toi nurmikko juttu. Mun vuoro pyörittää. Mä toivon, että sieltä tulee toi Stinky Socks. Mä oon siis syönyt itse 2 näitä elämäni aikana. Vai 3. Mä saatiin oksennus tai toi persikka. Onks ne nää oranssit? No ne oranssit. Mä otan tän. Okei, mä otan ton. Näitä ei haise. Mua pelottaa. Okei, eli oksennus tai persikka. Se valmis. Olen. Tää on oksennus! Ei oo tääkin. Pitääkö tää syyä? Mä en halua maistaa tää. Syö! Tää on paha! Tää on oksennus. Tää jää mua kummittelemaan tänne. Että siis se maistuu vieläkin sussa. Ja on muuten aika hyvin saatu oksennuksen maku karkki. Että mulla tulee oksennusreflekki. Miten se on onnistunut noin hyvin, että ne on saanut oksennuksen maun tähän? Siis se jää vielä tälleen potkimaan. Niin jää, mulla tuolla hampaissa. Joo. Hyi että. Okei, nopeasti seuraava. Sieltä tulee valkoinen, eli baby wipes tai coconut. Onks baby wipesit niitä semmosia, millä pyyhitään vauvan pyllyä? Kyllä. Coconut. Mullakin. Okei, uus. Heitä älyttävää, please. Mä pyytin se. Paras. Stinky Socks tai Tutti Frutti? Täytyy sanoa, että mä en oo koskaan maistanut Stinky Socksia, että mä en tiedä, miltä ne maistuu. Kummalle tulee Tutti Frutti, kummalle tulee sukat? Mua kumottaa niin paljon. Se oksennuskaan ei ole mikään paras, joten let's go. Jes, Tutti Frutti! Eetullekin tuli Tutti Frutti näköjään. Mä pysyn vaan... Onpas pahaa, hyi. Tää maistuu vähän purkalta. Tää onkin aika pahaa. Suosittelen sua maistamaan. En halua, miltä se maistuu? En mä tiedä, voiko se maistua Stinky Socks, mutta se on ihan sairaan älyttävä. I can do it. Pyöritä. Nyt tuli toi canned dog food, eli koiran ruoka tai chocolate pudding. Se on toi ruskea, niitä on vähiten täällä, noissa olevan pahempia. Okei, mä en säästynyt äsken. Ei ole hyvä. Oot sä ready? Mä toivon niin paljon. Hyvä, tää on semmonen hauhau pulkkiruoka. Oot sä maistanut jos? En, mutta haistanut oon. Yyt, toi haisee pahalle! Mitä? Oh, toi kun mätä lihaa varmaan. Toi haisee ihan sikapahalle. Miten ne on onnistunut? Miten ne on saanut sen maun? Se haisee ihan niinku, ihan kun olis just avannut joku purki. Toi oli pahempi kuin oksennus. Tai oli. Nyt haisee muuten koko ajan. Kiva. Että ihan järkyttävää. Mietin kun me treffeille, kun oot vähän pelannut tätä peliä. Niin. Okei, mitä meillä on enää jäljellä? Meillä on hammastahna, rotten egg, siis... eli mätämuna,
tai räkä. Toivoisin, että tulisi toi hammastahna niin tai koiraruoan jälkeen. Otetaanko sellaiset seuraavaksi? Voitaisiin ottaa. Eli siniset, hammastahna tai berry blue. Mulla tuli hammastahna. Joo, mullakin. Okei, kumma sä haluat? Otetaanko niin joko räkä tai mätämuna? Kumpi on pahempi noista? Räkä vai mätämuna? Mä luulen, että toi mätämuna on pahempi. Okay. Koska jos toi, niin toi koiraruoka oli noin vahva, niin mieti millaista toi, niin toi mätämuna on. Jätetäänkö me pahin vikaksi vai? Jätetään pahin vikaksi. Räkä tai mehukas päärynä. Mä en halua tietää, miltä räkä maistuu. Tätä mennä. Joo, mulla on räkä. Mulla on räkä. Onks sul mikä? Mulla on räkä. Mä en pysty tähän. Onks toi räkä? Mun räkä ei maistu päälle. Tuo oli paha. Ei hyvä. Mulla tuli oikeesti oksennus Netflixin tosta. Sä pystyt vetää sen. Wow, wow. Äijä. Äijä. Kyllä. Tuo oli tunteella. Tuo ei ollut hyvä. Mm-mm. Erikoinen. Ei, maistuuko räkä tältä? Ei. Riippuu kenen räkä. Viimeinen jäljellä. Mätä muna. Tää. Tai voi poppari. Voi poppari olisi kyllä hyvä. Tää on viimeinen. Sä oot kyllä ollut vahva. Hyi vittu! Voi poppari! Tää on paha. Mä en saanut kuin 2 purrasuja se. Oliks aina? Toi oli pahin. Toi oli tosi lähellä sitä, mitä voisin kuvitella, että se on. Siis tää oli kans aika aito voi popcorni. Sun on pakko maistaa tota mennävuraa. Oikeesti. Mä haluun nähdä pystyksä siihen. Mä otan haasteen vastaan. Ota. Nyt etit sen. Oikeesti toi oli pahempi kuin räkki. Mä säikän juuri. Tää oli... Tää oli voi poppari, mutta mä säikän jo. Putteren popcorn. Sä syöt nyt kaikki. Sori. Sä syöt nyt kaikki. Onks tää Helena? On tos yks. Sä oot ollut vahvempi meistä tänään. Go for it. Älä viitti. Ei oo todellista. Ei kun tää on se mätämuna. Häh? Hyvä. Ei vai voi poppari vieläkin. Siis mulla on tullut joku varmaan 5 putkea. Yes. Eikö se oo paha? Mun on pakko syödä. Äijä. Eikö se oo ihan sika paha? Oikeesti. Mä haistan. Veritsä sen? Oi kauhe! Pystyy vetämään! Wow. Mutenkin on se niin pahalta varmaan. Sä pystyit vetämään sen, mä en. Wow. Mad props Miisa. Siis kyllä. Mä olin ihan varma, että sä oksennat ja sä olit itekin ihan kuumotuksissa. Siis mä ajattelin, että jos kerta haastatetaan vastaan, niin kyllä se vedetään niinku äijä. No sä vedit niinku äijä. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Mä arvon tän setin. Laitetaan nimmarit tänne taakse ja kommentoikaa, tykätkää, jakakaa video, laittakaa. Rupes potkiin olkaa valmiina pari viikon päästä. Mä arvon yhden onnekkaan kommentoijan, jolle me lähetetään tää setti. Voitte itse sit maistella näitä, nimittäin ei oo hyviä. Jos te olette ostaa näitä, niin itse hankin nää Technic Magazinetista. Näitä löytyy. Kiitos Miisa. Me tehtiin myös Miisan kanavalle video. Käykää katsomassa se. Mä olin siellä mukana. Nähdään taas tulevaisuudessa uusien karkkivideoiden myötä. Toivottavasti jotain parempaa ensi kerralla. Moi. Moro.